Tupeklaus ja kolmannen kerran. 2 on mennyt pieneen. 1 oli liian pitkä. 1 mun podi tuli. Ja 3. kertaa pelataan serkun kanssa. No niin. Yritetään nyt onnistua tällä kertaa. Ok. Joo. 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 Mä oon siis Tuomaksen kaveri. Niinpä. Ja tosi hyvä pelaa ysiaina. Ja näin. 7 hyvä. Ei miksei. Ei saa haittaa. Kuitenkin Pitäisi defaultoi kombo. tässä niinku pelaa Valkyrian museoon. tonne. Paljon parempi pelaa kuin mä. Pelaa koko ajan tässä. Ei Valkyria. Mä sais tän. Vitsi. No ei taitaa voittaa meitä. Ei Joo, tää lähtikin hyvin liikkeelle. Eikä me hävitään. muut battlet voitettiin niinku heti aina. No kun ei me hävittiin tällä Niin, mut kuitenkin niin, mä oon oltu Helsingissä. Ei oo tullut pitkä aikaa videota, ei ollut kerennyt tai ei oo jaksanut. Ja kuitenkin nyt tulee video. Ja laittakaa kommentteihin, että haluatteko te lisää jonkun kanssa videoita. Me saadaan tehdä lisää mun kaverin kanssa videoita. Niin ja Niin. kuitenkin. Joo. Mä nyt yllätty. Tää ihmettä. Eka laittaa Giantista taakse niinku Blade. Jos mulla olisi skeleton armi, niin tänne olisi sanonut oikeasti defaultoi. Niinpä. Mutta ei. Tai niin, just silleen. Niin, että mä saan ton Baby Dragonin. Mulla on ainakin semmonen, mä oon tehnyt jokaisessa videossa, mä en puolusta. Mä en tykkää puolusta. Mä kokeilen tätä, koska näillä ei yleensä ole vielä skelearmia, niin toi minipekka pääsee varmaan hittää tuolla aika paljon. Niinpä. Se toimii täällä. Niin. Ota vai. Kuten näette, se on tosi läpi. Ellei. Mitäkin Giantin Ei toi Bomber 1 rävittä tätä. No niin. No saatiin. Ei se pysty puhumaan. Spiirin gobliniksi ne vaan. Ei ne saattaa defaultoi millään. Ei niin. Noniin. Tää on 3-0 voitto. Siinä. Eka voitto. Niinpä. Eka peli lähti vähän huonosti käyntiin. Korvattiin sekin. Muuten kohta varmaan me päästään jo kakkosareenaan. Niinpä. Mä katon nyt, että kauan siihen on vielä. Ei vasta 231. Paljon. Ei kauhean paljon enää. Hei, kauanko tää video on kestänyt? 3 vinsaa. Mistä näet? Joo, tuolta. Tehdään joku... Kiva, täällä on 3. Tehdään joku 9 minuutin kestävä. Aika. Koska... Niin, joo. 9 minuutin. Otan Giantin tuohon, niin toi musketti pääsee tappaan. Baby Dragonin. Sitten noi Spear Goblinit. Toi Giantti pääs vähän hittaa, mutta ei kauhean paljon. Mut noikin pääsee Niin tosi aika hyvin. hyvin. Me saatiin tuon kerran varmaan. Niin me saatiin ihan helposti. Niin. Sitten minipekka siihen. Nyt me ehkä saatiin tää koko peli. Melkein. Niin me saatiin tää, koska toi minipekka ei. Ei ihan, mut melkein saatiin. Kyllä me voitetaan tää. Niin. Fireball tohon miksi ihmeessä. Niin. Aha. Tuli tää
yksinäiset Me tehdään tätä videota niinku parhaillaan sängyssä. Ja kyllä tässä makaile ja katsoo, kun mun serkku pystyy täällä osaa kaikki tosi. Hei, onko tuolla Mini-Pekka tuolla? Joo. Joo, se on se. Mä en nähnyt kunnon. Apua. Joo, toi oli. Kokivat joku Mut se sai aika kivat lämät. Onneksi Mä laitan yksinäisen minimekan sinne, katsotaan. Ihan kiva, se laitaa heti siihen spirkoptiin. mut kuitenkin se ei siltä hirveän miltä helaa. Paitsi toi naitti. Mitä ihmettä? Tai no, joo, kyllä mäkin tekisin ehkä noin arennoissa. No toi saa kyllä ton torani alas pakko. Ei saakaan. 10 HP. Kyllä se saa sellainen. Noniin, perätään tää. No niin, se on 6 minaa kestää. Tää joku 9 minaa kestävää video. Joo, no niin, jatkuu. Niin, nyt kyllä me voitetaan tää. Ei saa. Ai. No niin, voittaa. Ja tää video ehkä on tässä. Ja pistäkää peukkut ja